Nyt on kuulkaa kädet niin silkin pehmoset. Ei vitsi. Heippa! Tervetuloa Ihana Luonnon kanavalle. Mun nimi on Elina ja mut on kutsuttu tänne kanavalle esittelemään Ihana Luonnon käsituotteita. No niin, mennään sitten näiden aivan ihanien tuotteiden pariin. Ja siis kattokaa nyt näin herkulliset etiketit. Ja näähän on hei kaikki luomutuotteita, mikä on mun mielestä aivan ihanaa. Ja kaikki nämä tuotteet, niin nämä on tehokkaasti syväkosteuttavia ja vitamiinipitoisia. Nämä sisältää muuten B5 ja E-vitamiinia, joka on iholle tosi tärkeä vitamiini. Se on hyvin semmoinen kosteuttava. Ja nämä sisältää myös kasviperäistä kosteutta sisältävää hyaluriinihappua sekä luonnollista kosteustasapainoa ylläpitävää allatoniinia. Se muuten aineena niin se pehmentää kovettumia ja hoitaa kynsinauhoja. Ja ai vitsi, eiköhän lähdetä testailemaan. Nämä näyttää niin hyvältä. No joo, aloitetaan. Ja mä haluan ehdottomasti aloittaa tästä luomu-vanilja-käsivoiteesta. Ja siis tämähän on hajusteeton. Mielestäni aivan ihana tuote semmoisille ihmisille, jotka on tuoksuiliherkkiä. No joo, testataanpa. Tää tuntuu heti siltä, että tätä riittää niinku tosi pieni määrä. Ihan semmonen herneen kokoinen määrä ja levittyy tosi tasaisesti. Oi vitsi, miten pehmeä. Niinku heti tulee sellainen tunne, että kädet kosteutuu. Joo, tosi mukavan tuntunen iholla. Ja tosiaan täysin hajusteeton. Tää tuotehan on muuten vegaaninen myöskin. Mä haluan laittaa tätä vähän lisää. Ai vitsi mikä tuote, siis todella ihana. Ja tää on muuten semmonen tuote, että jos oot yhtään hajuallergikko tai et siedä hajuja, niin ehdottomasti tosi ihana käsituote siihen. Ajattelen esimerkiksi hoitoalan työntekijöitä, joilla nyt ei tuoksuja saa olla niin kuin asiakastyössä, niin tää voisi olla kyllä sellainen kahvikämpän käsien pehmeyttäjä. Ihan ehdottomasti siihen. Suosittelen tätä kyllä kokeilemaan kaikki, joilla vähäkään hajujen kanssa on ja muuta. No joo, sit mennään tähän ihanaan vegaaniseen kookosvalkosuklaa käsivoiteeseen. Ja siis katsokaa tätäkin purkkia. Miten suloinen etiketti. Mä en kestä. Ja siis tähän sisältää kosteuttavaa luomukookosmaitoa ja luomukaakaovoita sekä vaniljauutetta. Ja wow, siis tää on niin jotenkin herkullinen. Tää tuoksu on semmonen makea, eksoottinen kookoksen ja valkosuklaan tuoksu. Ja nämä kaikki tuoksuthan on muuten aitoja luomutuotteita. Et siis aivan ihania luomujuttuja käsille. Ai vitsi. Sisältää E-vitamiinia.
allatoniinia, B5-vitamiinia, hyalurinihappoa. Ai että. Tosi mahtava tuote tääkin. Ai niin, kokeillaanpas tässä välistä tätä tuotetta ennen kuin siirrytään seuraavaan. Tää jo purkin avatessa niin tuoksahtaa niin ihanalle. Nyt edellisestä viisastuneena, niin pistän vähän ehkä vähemmän. Tuli sitä kyllä edelleen tosi riittosasti. Tää yksi purkki kyllä kestää kyllä pitkään, koska tätä ei tarvitse laittaa niin paljon. Tää tuoksu on tämmönen makeen eksoottinen, semmonen kookoksen ja valkosuklaan sekoitus. Joo. No joo, vaihdetaanpa sitten tähän. Luomu metsämarja käsivoide. Tää on vegaaninen tuote ja samalla lailla tosi riittosan oloinen purkki kuin mitä nämä muut. Tää tuoksu on semmonen ihanasti makea ja herkullisen marjaisa tuoksu. Ja tää sisältää luomu, mansikka, mustikka ja vadelmauutetta sekä vaniljauutetta. Ai että. Ei muuta kuin kokeillaan tätäkin. Oi, minkä väristä. Siis tämähän on aivan ihana semmonen marjavuoro. Oikein tulee kunnon mustikka ja mansikka ja vadelman sekoitus mieleen. Ai vitsi. Ihanaa. En ole ennemmin muuten törmännytkään, että vegaanisissa tuotteissa tai ylipäätään luomutuotteissa olisi ollut värejä. Ja ajatellaan, että nekin on saatu luomuainesosilla aikaiseksi. Aika ihanaa. Tääkin on tämmöistä tosi pehmosta. Ja kärät on ihan semmoiset silkin pehmeät, kun näitä levittää. Eikä jää semmoista kamalaa rasvaista kalvon tunnet. Se on kyllä aivan ihana. Ai vitsit. No joo, ei pettänyt kyllä tääkään. Ja siis väristä niin iso plussa. Tää väri oli niin herkullinen ja marjaisa. Ei vitsi. Tykkään kyllä ihan sikana. Nämä on kyllä kaikki enemmän kuin täyttänyt odotukset. Että nämä on kyllä ihan huipputuotteita kaikki. Ja hei, nyt lähdetään mun lemppariin jo pelkän purkin perusteella. Että siis tämähän on niin raikkaan näköinen tuote, että en kestä. Lähdetään testaamaan tääkin. Hei, tääkin on värikästä. Kattokaa. Ihana. Ottaisi toi tohon. Samanmoinen koostumus kuin kaikissa muissakin. Tosi pehmonen. Ja levittyy tosi nopeasti. Ai vitsit. Nämä on kyllä niin huipputuotteita ja tää tuoksu tulee saman tien täältä. Että oikein tulee semmonen lempeä, mutta aivan ihana sitruunainen tuoksu. Nämä on kyllä ihania käsissä kaikki. Ei voi käsittää, että miten mukavasti nämä imeytyy ja jättää tommosen pehmeyden tunteen käsiin. Joo, tää sitrus on kyllä ehdottomasti mun lemppari. Tää luomusitruunan tuoksu on kyllä niin raikas ja semmonen makean herkullinen, että en kestä. Tää on kyllä ihan ehdottomasti mun luottotuote ja jää kyllä todellakin pysyväksi tuotteeksi meikäläisen kaappiin. Ei voi vaan kyllästyä tähän sitruunaiseen tuoksuun. Ja hei, tämähän sisältää 3 eri sitrusta. Appelsiinia, sitruunaa ja limeä. Ne on kaikki aitoja, eteerisiä luomuöljyjä ja tuoksuja ja uutteita. Ai vitsi.
kyllä täytyy sanoa, että melkoisen ihanan, niin kuin nimikin on, käsituoteperheen on ihana luonto näistä kehittänyt, että ai vitsit. Ihan mikä vaan näistä, niin voisi olla kyllä ihan sun tuote. Nyt on kuulkaa kädet niin silkin pehmoset. Ei vitsi. Aivan ihania. Ei ole kyllä näitä tuotteita niin kuin nimellä säästelty, että ihan osuu ja uppoaa tää nimi näihin tuotteisiin. Ja jää kyllä semmonen niin kuin tosi hyvä fiilis tästä testailusta. Tuntuu, että nämä on ehkä semmosia ihan kaikille tuotteita ja tätä hajusteetonta kyllä ehdottomasti suosittelen just esimerkiksi hoitoalan ihmisille. Mut hei, siis ihan mahtavaa, niin mulla on teille alennuskoodi. Elikkä koodilla ihanat kädet 15. Se oikeuttaa 15% alennukseen osoitteessa www.ihanaluonto.fi. Eli meepä sinne tutustumaan näihin kaikkiin ihaniin käsituotteisiin ja totta kai kaikkeen muuhunkin, mitä kaikkea ihanan tuotetta sieltä löytyy ja eri tuoteperheitä. Tuu ihmeessä seuraamaan Ihana Luontoa myöskin Instagramiin ja tilaa tää kanava. Moikka moi!